Tämän luennon otsikko Ukraina ennen Ukrainaa viittaa siihen, että tämmöisenä Ukraina-nimisenä valtiokonstruktionahan Ukraina on nuori. Eli Ukraina-niminen valtio on ollut olemassa siitä sen jälkeen, kun Neuvostoliitto romahti, mutta se ei kuitenkaan ole Ukrainan tarinan alku todellakaan siinä sitten. Tuossa näkyy Volodymyr Suuren, eli venäläisille Vladimir Suuren sinetti, jossa on tämä nykyäänkin Ukrainan vaakunnassa oleva kolmikärki Trizub, niin kuin tuttavallisesti sanotaan, joka on siis tämän Volodymyr Suuren sinetti, joka 900-luvun lopulla hallitsi Kiovan valtakuntaa ja oli tämä hallitsija, joka sitten otti kristinuskon. Ja oikeastaan tämä on hyvä startti tämän vaakunan tai sinetin tai merkin, miksi sitä halutaankaan kutsua kautta, koska tässä jo menee sitten tämä nykyinen venäläinen narratiivi Ukrainasta tai Venäjän historiasta ja sitten ukrainalaisten näkemys ristiin aina nimeä myöten, niin Volodymyr ukrainalaisille, Vladimir venäläisille ja molemmille suuri, koska hän oli se, joka otti kristinuskon ensimmäisenä itäslaavihallitsijana ja tosiasiallisesti käynnisti sitten prosessin, jolla sitten tästä Kiovan valtakunnasta tuli kristittyjä ennen kaikkea ortodoksinen. Mutta tällaisen pienen aasisillan kautta hypätään sitten hetkeksi vielä tämän vuoden alkuun. Helmikuussa 2 päivää ennen kuin Moskova aloitti hyökkäyssodan Ukrainassa, Yhdysvaltain Kiovan suurlähetystö twiittasi tämmöisen kuvan ilman saatesanoja, joka monella tavalla oikeastaan kytkeytyy tämmöiseen vastakkainasetteluun ja kulttuuriseen tilanteeseen, kun ruvetaan katsoa tätä Moskovan valtakuntaa ja Ukrainaa. Kiova on tämän itäslaavien ensimmäisen tällaisen laajan valtakunnan pääkaupunki ja Moskova on tällainen nuori tulokas Kiovaan nähden. Ja tämähän on semmoinen, voisi sanoa, että kulttuurisodan ilmentymä oikeastaan, että kuka omistaa tämän vanhan historian. Mutta se, mitä me tänä päivänä mielletään ja mikä itse asiassa on kohtuullisen valtavirtaakin, on nimenomaan tämä Venäjän tai Moskovan Venäjän narratiivi historiankirjoituksesta alkaen siitä, että tänä päivänä, kun puhutaan tästä keskiaikaisesta Kiovan valtakunnasta, niin suomeksikinhan on vakiintunut ilmaisu Kiovan Venäjä, vaikka Venäjä sitten valtiona itse asiassa syntyy vuosisatoja myöhemmin, mutta että se on niin kuin taannehtivasti omittu tähän Moskovan narratiiviin, tämä valtiollinen historia. No tämä tällaista nettitrollausta, mitä nykyään vakavissa otettavat diplomaatitkin harrastaa, niin tämä nyt voi sinänsä siis jättää omaan arvoonsa, mutta Itä-Slaavien valtakunnan historia tämmöisenä järjestäytyneenä laajana valtiona alkaa nimenomaan Kiovan ympäriltä ja Kiovasta ja Kiovan valtakunnan piiristä löytyy sitten ne monet vanhimmat monumentit ja Moskova on siinä mielessä sitten tällainen tuore tulokas. Toisaalta sitten aina pitää muistaa, että kun me mennään tuonne varhaisempaan historiaan, niin se, että kuka on mitä, niin ei asia ole todellakaan, niin kuin me emme voi nykymielessä näitä rajoja määritellä. Eli kun sieltä on Kiovan valtakunnan ajoista alkaen jonkinmoista kirjallista jäännettä olemassa, niin esimerkiksi mitään sellaista kieltä, josta me voitaisiin sanoa, että tämä on Venäjää, tämä on Ukrainaa, tämä on Valko-Venäjää, niin tuolloin yli 1000 vuotta sitten ei voida puhua, vaan siinä on tämmöinen itäslaavilainen alue, jolla puhutaan itäslaavilaista kieltä tai kieliä, jossa ne niin kuin murrerajat on selkeästi niin kuin liudentuvia. Ja oikeastaan se, että meillä tänä päivänä on nämä 3 itäslaavilaista kieltä murteineen, niin se on viimeisten vuosisatojen tuotosta. Osittain tulee toki täältä nämä varhaisesta vaiheesta, mutta että se, että ne kielirajat ei tässä alkustartissa ole,
millään tavalla niin kuin mielekkäitä etnisyysrajoja, ja kun mennään siihen valtiolliseen historian alkuun, niin kyse on ennen kaikkea heimorajoista. Eli tämä ensimmäinen itäslaavilainen valtio, niin sen yläluokkahan tulee vallottajina Skandinavian suunnalta, niin sanottu Rurikien dynastia, joka hallitsee nykyisen Ukrainan alueella Novgorodia ja Ukrainan aluetta, ja se on skandinaavinen, ja se on yllättävän kauankin itse asiassa skandinaavinen yläluokka, mitä siellä hallitsee. Mutta siis tämä kamppailu historiasta, kenelle se Kiovan Venäjä kuuluu, onko se edes itse asiassa asiallinen termi, nythän niin kun tullaan niin kun lähihistoriaan, niin voi sanoa, että se Kiovan Venäjä terminä on poliittisesti latautunut, koska se niin kun rakentaa sen jatkumon tästä Kiovan valtakunnasta sitten Moskovan Venäjään, mikä on kuitenkin tämmöinen moskovalainen fabrikaatio. Mutta katsotaanpa pikkasen sitä kontekstia, koska niin kuin aikaisemmillakin luonneilla olleet tietää, niin minä yleensä lähden sieltä vähän takavasemmalta etenemään sitten nykyaikaa kohti. Ja niin mä teen tämän Ukrainakin osalta, koska se, jos jokin valtio, niin Ukraina on yksi niistä, joille tämä maantiede on sanellut aika paljon. Tässä on satelliittikuva Euraasian mantereesta, ja tuossa on värillä merkattuna tämä Euraasian aroalue, joka on tällaista, ei nyt täysin puutonta, mutta vähäisellä puustolla varustettua aroaluetta sieltä Unkarin pustalta aina sitten tuonne Korean niemimaan pohjoispuolelle, joka on ollut tällainen paimentolaisten väylä idän ja lännen välillä, ja historiassa sieltä antiikista alkaen, Rooman ja Kiinan valtakunnista alkaen, aina sitten mongolivallotuksiin ja heidän seuraajiinsa asti. Niin tämä on ollut se väylä, mitä pitkin paimentolaiset on toimineet, ja toisaalta sitten, jos tuolla on tapahtunut jotain, että sieltä idästä on lähtenyt kansoja liikenteeseen sotilaallisista syistä tai jostain luonnonolojen takia, niin ne ketjureaktiot on ulottunut sitten hyvin tyypillisesti hyvin laajoille alueille. Ja tämä Ukraina, tuossa kun näkyy tuo Mustanmeren pohjoispuoli, niin on maantieteellisesti ihan tämän Euraasian aron niin kuin länsipäässä, ja huomattavilta osin niin kuin rajautuu sitten näihin Euraasian aron alueisiin, se mitä niin kuin nykyään pidetään Ukrainana, ei toki kokonaan. Lännessä on vuoristoalueita, pohjoiseen kun mennään, siellä alkaa tulla metsäseutu, ja sitten kun mennään sinne Valko-Venäjän, Liettuan, Puolan rajojen suuntaan, niin sieltä löytyy myöskin, tai aikaisemmassa määrin varsinkin nykyään, niistä on jo huomattava osa tai suuri osa hävitetty, nämä laajat suoalueet, mitkä siellä on toiminut rajana. Mutta tämä, että Ukraina on ollut tämmöinen niin kuin haavoittuva alue, ja ikään kuin puolustuksen näkökulmasta auki sinne itään, niin on määrittänyt aika paljon sitä historiaa, asemaa ja millaiseksi se alue on kehittynyt. Ukrainan alueella toki on ollut, siis se on ollut ikään kuin aina asuttua, ja sehän on äärimmäisen viljavaa aluetta. Tuo Euraasian aron aluehan, se, että minkälaista se maaperä on ja minkälaiset ilmasto-olot vaihtelee aika paljon. Että se nimittävä tekijä oikeastaan se aro, että siellä ei sellaista laajoja metsiä tai puustoalueita ole, mutta että ilmasto-olollisesti siinä on todella paljon vaihtelua korkeudesta, sademääristä ja muista riippuen, mutta tämä Ukrainan alue on ollut erittäin viljavaa, ja Ukrainan viljavat seuduthan on aikanaan vetäneet sinne kreikkalaisten huomioon, mutta myöskin roomalaisten huomioon, ja aina sieltä sitten alkaa eteenpäin tämä ongelma sitten on ollut näiden arokansojen kanssa ja niin edelleen. Eli tämä maantieteellinen sijainti Euraasian aron läntisellä laidalla sijaitseminen, siinähän on sitten tuo Unkarin suunnan ja niin kuin Karpaattien tai vuoristoalueiden takana oleva sitten tuo viimeinen lipare sitten syvemmällä Euroopassa, mutta tämä haavoittuva sijainti, viljavat alueet, hyvien kulkuyhteyksien päässä Mustameri tuo sitten ne mereen aika lähelle Ukrainaa, kun se yhdistetään sitten näihin Ukrainan isoihin jokiin, joista osa on ollut vanhastaan jo erittäin purjehduskelpoisia, niin se on ollut tämmöinen solmukohta, jossa itä-länsi-akselilla tämä paimentolaisten liikkuminen ja kauppareitit
mukaan lukien Silkkitie ollut avainasemassa, mutta sitten myöskin tämä etelä-pohjoissuuntainen. Se etelä-pohjoissuuntainen kauppareitti todenteella herää niin viikinkiajan aikana, kun nämä viikingit tai niin kuin varangit sanotaan, alkavat tuolla kulkea näitä jokia pitkin, ja sitten sieltä löydetään nämä reitit, jotka Mustanmeren kautta sitten yhdistää pohjoisen Euroopan alue tuonne Byzantin ja Lähi-idän markkinoihin. Eli idän ja lännen, pohjoisen ja etelän solmukohdassa, etelässä Mustanmeri, sen kautta hyvät yhteydet Ukrainan, pohjoisessa näiden suurten jokien kautta, tosin kukaan muu kuin viikingit ei sitä kauhean hyvin hyödyntäneet, itä-länsisuunnassa sitten tämä Eurasian aro. Ja tämä on niin kuin aika pitkälle määrittänyt sitä Ukrainan asemaa. Ja siihen ne hyvin viljavat alueet. Iso juttu Itä-Slaavien valtakunnan historiassa on myöskin sitten tämä niin sanottu mongoli-ikeen aika. Tässä näkyy Kultaisen ordan, mikä oli tämän mongolivaltakunnan hajoamisen jälkeen, tervetuloa, hajoamisen jälkeen tämä mongolivaltakunnan perillinen, niin Kultainen orda Özbek Khanin aikana saavutti sen suurimman laajuutensa. Hän hallitsi tuossa 1300-luvun alkupuolella, ja tämä on sellainen iso juttu, mikä myöskin niin kuin määrittää tätä Itä-Slaavien valtakuntien kehittymistä. Sellainen pikkusen kärjistään ja yksinkertaistaan ja tehden vähän vääryyttä historialle, niin voi karkeasti sanoa sen, että kun Ukraina syntyy tämmöisenä raja-alueella ja raja-alueena, niin sitten tämä Venäjä ja Valko-Venäjän ero on se, että Valko-Venäjä on se Venäjä, jota mongolit ei koskaan vallottanut. Ja niin kyllä sinne ryöstöretkiä tehtiin, monet Valko-Venäjän alueesta kärsi pahasti, mutta se mongolivalta ei sinne jäänyt. Eli Ukraina tällaisena raja-alueena, se määrittää sitä solmukohtana, Valko-Venäjä ja Venäjä ero tämä mongolivalta, mongoli-ikeen aika, joka siis 1200-luvulta kesti siihen, että Moskovan johdolla 1400-luvulla Venäjä sitten sitä, tai syntyvä Venäjän valtakunta sen erotti. Nämä on niitä isoja jakolinjoja. Ja näistä sitten seuraa esimerkiksi niin kielelliset erot, mitä Valko-Venäjän, Ukraina ja Venäjän välillä on, niin huomattavilta osin kytkeytyy siihen, että minkälaiset ne yhteydet on eri suuntiin olleet, mitkä siellä on isäntinä ollut ja niin edelleen. Ja nämä on ne, mistä alkaa sitten se kehitys osaltaan, jonka myötä niin kuin tämmöinen itäslaavilainen kulttuurijatkumo alkaa niin kuin kehittyä siihen suuntaan, että siellä sitten nousee niin kuin 3 kansaa, joita voidaan pitää niin kuin omina kansoina. Ja nyt tämän esityksen oikeastaan se punainen lanka, minkä olen yrittänyt tavoitella, on nimenomaan, että tässä kehityksessä, missä on toki askelia sivusuunnassa ja ees ja taaksekin myöskin, että miten tämä homma on mennyt niin kuin Ukrainan osalta. Mutta siis maantiede osaltaan ja sitä kautta tulleet vallotukset, niin siitä alkaa tämä Itä-Slaavien kansojen niin kuin eriytyminen, mutta huomioarvoisa tosiaan on se, että aika kauan menee ennen kuin sillä on mitään todellista merkitystä, puhumattakaan siitä, että on jotain poliittista merkitystä. No, vilkaistaan tätä Kultaisen ordan karttaa, valtakunnan karttaa vielä toisen kartan rinnalla. Tuossa näkyy niin sanottu Muravskin tie tai reitti. Ja tuossa on tuo kartta, mikä näkyy. Nuo nuolet osoittaa Donia ja Dnipro, jotka on isoja jokia. Molemmat on sellaisia, että ne on niinku purjehduskelpoisia olleet suuren osan ajasta. Ja nuo joet on toisaalta yhdistäneet tätä Ukrainan aluetta kauppareitteihin, mutta sitten noiden jokien välissä menee tuo niin sanottu Muravskin väylä, joka on tämmöinen kauppareitti, mutta se on myöskin se reitti, jota pitkin etelä-pohjoissuunnassa on sotajoukot kulkeneet, ja sieltä keskiajalta uudelle ajalle saakka ennen kaikkea Krimin ympäristön tataarien armeijat kohti tuolta pohjoista. Nämä Krimin tataarit, jotka oli vaihtelevassa suhteessa Ottomaanivaltakuntaan, niin näähän teki hyvin syvälle Eurooppaan ja Venäjälle ryöstöretkiä
1700-luvun puolella on viimeinen ryöstöretki Moskovan suunnalle ja Varsovaan saakka. Krimin tataarit oli myöskin sitten sitä sakkia, jonka kauppiat, kun melko lailla tasan 300 vuotta sitten, kun ison vihan myötä Suomesta vietiin suuria määriä porukkaa orjuuteen ja heistä kerrotaan sitä, että heidät myytiin sinne jonnekin etelään turkkilaisille Lähi-Itään, minne ikinä myytiinkään. Tämä Muravskin reitti tai polku, miksi sitä halutaan sanoa, kaksi tämmöistä pääväylää, jotka kulki tämän Dnipron ja Donin väliin. Tämä oli se kauppareitti, mitä pitkin ihan Pohjolasta saakka orjia vietiin tuonne Lähi-Itään, Ottomanin valtakuntaan, Persiaan, Pohjois-Afrikkaan. Kafan kaupunki Krimillä oli tällainen niin kuin orjakaupan keskus ja välitti sitten tätä. Ja tämä niin kuin se, että Ukrainan tai maantieteellinen Ukraina, tässä vaiheessa me ei mistään valtiosta puhuta todellakaan, eikä vielä ole tässä vaiheessa niin kuin mitään ilmeisemmin edes koko Ukraina sanaa niin kuin tähän viittaavana, niin tämä niin kuin vaikuttaa siihen, että iso osa nykyistä Ukrainasta pysyy hyvin harvaan asuttuna alueena. Se on tällaista levotonta rajaseutua, ryöstöretkien väylää ja tällaista, jossa se asutus on niin kuin keskittynyt verrattain harvoille alueille, siellä missä se on maantieteellisesti niin kuin helpommin puolustettavissa, niin kuin tuo Dnipron länsipuoli ylipäätään ja niin edelleen. Tämä Ukrainan historiassa nämä sodat ja tietty haavoittuvuus vaikuttaa hyvin paljon siihen, mitä tämä kulkee. Mutta siis etelä-pohjoisväliä yhdistää nämä jokireitit, joita viikingit 900-luvulta varsinkin ja vähän aikaisemmin käyttää paljon, ja heidän seuraajansa sitten, ja sitten myöhemmässä vaiheessa sitten tällainen maareitti, joka on sekä kauppareitti että sotaretkien reitti. Ukraina on aakeeta laakeeta. Tuossa on niin kuin modernin Ukrainan rajat, mutta siellä on kuitenkin paljon tällaista niin kuin pienemmän mittakaavan vaihtelua. Ja sitten kun mennään ääripäihin, niin hyvin alavista alueista sieltä Asovanmeren luoteispuolelta ja Dnipron varrelta aina sitten tuonne Länsi-Ukrainan vuoristoalueisiin. Eli vaikka se nyt on sitä Eurasian aroalueen länsipäätä, niin se ei kuitenkaan aivan niin tasaista ole, mitä mielikuvissa on, ja ne korkeusvaihteluita sieltä jonkun verran löytyy. Mutta tässä seuraavaksi sitten on yksi kaikkein varhaisimmista niin kuin moderneista kartoista Ukrainasta, johon voidaan hetkeksi pysähtyä. Ei aivan ensimmäinen, mutta yksi varhaisista tällaisista laajemmin tai niin kuin parempilaatuisista kartoista. Tämä on italialainen kartta vuodelta 1684, ja tämä kuvaa tuon Mustanmeren pohjoispuolen niin kuin poliittista tilannetta tai sellaisena, minkä tämän kartan tekijä sen näki. Näihin pitää aina niin kuin suhtautua tietyllä tavalla varauksella, mutta että tämä on niitä hetkiä, jolloin alkaa sitten niin kuin syntyä niin kuin, tämän Itä-Slaavien valtakunnan alueella aletaan puhumaan ja nousee tietoisuuteen, että on olemassa semmoinen entiteetti kuin Ukraina. Ja tässä vaiheessa itse asiassa, kun tuota karttaa vilkastaa, niin kyseessä on kaksi Ukrainaa. Tuosta nyt en näe lukea italiankielistä tekstiä tuolla, mikä tuo nyt on, missä tuo kartan nimi lukee, mutta sen alla lukee joka tapauksessa, että kaksi Ukrainaa siellä. Siellä on kaksi Ukrainaa. Toi koillisella puolella on tämmöinen Moskovan alainen Ukraina, kasakoiden Ukraina, ja sitten Zaporogi Ukraina, mitkä on sitten näitä ukrainalaisia, jotka eivät ole, tai näitä kasakoita, jotka eivät ole Moskovan vallan alla. No itse asiassa, jos tarkkoja ollaan, niin vuonna 1684 myös nämä Zaporogi kasakat olivat kylläkin Moskovan vallan alla, mutta tämä kartanpiirtäjä ei sitä tiennyt. Mutta tässä on suurennos siitä sitten kartasta. Enelle due Ukraine, kaksi Ukrainaa,
ja missä nämä on merkittynä. Ja tämä on itse asiassa yksi sellainen niin kuin vuosisatoja sitten jo tällainen tietty kaksijakoisuus, mikä siellä Ukrainan historiassa on. On se Moskovan Ukraina ja on sitten se Ukrainan Ukraina tai ei Moskova Ukraina. Tämä sana Ukraina tulee sanoista Ukrajina, mikä kirjaimellisesti käännetty tarkoittaa rajalla. Ja itse asiassa niin kuin tällaisia raja-alueita, rajamaa olisi ehkä niin kuin paras suomennus Ukrainalle, niin tällaisia rajamaitahan on niin kuin muuallakin Euroopassa keskiajalta tuonne uudelle ajalle, jossa tämmöistä niin kuin valtioiden välistä demarkaatiota ei ole tapahtunut. Germaanialueella monissa paikoissa, missä tällaisia, tai joissain paikoissa, missä tällaisia, se sana on mark, joka tarkoittaa tämmöistä erämaata, jota niin kuin kukaan ei hallitse. Balkanilta löytyy Krajina, muistaakseni täysin nimi nyt on ehkä kroatin kielellä, on Vojska Krajina, eli sotaraja. Militärgrenzen oli se saksankielinen termi, sotaraja, jossa niin kuin imperiumit kohtaa ja jossa niin kuin ei ole selkeää niin kuin hallitsijaa. Tämä Ukrainan tapauksessa nimenomaan se alueen maantieteellinen haavoittuvuus teki sen, että mikä tahansa niin kuin hallintayritys sillä alueella, niin ulkopuolelta oli helppo hyökätä. Jos tataarit tai ottomaanit olisi koittanut ottaa, tai kun välillä koittivatkin ottaa alueita haltuun, se oli helppo haastaa sieltä pohjoisen suunnasta slaavilaisista valtakunnista käsin. Taas sitten, jos sinne pyrittiin asettumaan, niin se oli hyvin vaikeaa, koska käytännössä paimentolaiset oli niitä, jotka pystyivät parhaiten sotimaan noissa olosuhteissa, ja heidän toimeentulonsa ja elantonsa perustui kaupankäyntiin ja karjanpitoon, jolloin niin kuin se ei ollut kiinni siinä peltomaassa. Tämä on se tilanne, jossa alkaa kasakkakulttuuri sitten kehittymään, eli sellaisena oikeastaan niin kuin vastauksena sille, että ne olosuhteet on sellaiset, että siellä se perinteinen maatalouskulttuuri ei pysty niin kuin toimimaan, ja niin kuin kasakkakulttuuri alkaa kehittymään, joka on sekoitus, niin kuin etnisessä mielessä sekoitus sieltä sun täältä tulevaa porukkaa, mutta slaavilaista, ja sitten ajan kanssa enenevässä määrin nimenomaan ortodoksista. Ja tämä niin kuin kasakkakulttuuri siis kehittyy olosuhteissa, missä se niin kuin perinteinen maatalouskulttuuri ei pysty tämmöisessä haavoittuvassa asemassa toimimaan. Osittain tämä kasakkakulttuurin synty, siis jotkuthan pitää kasakoita omana etnisenä ryhmänään, ja niin kuin edelleenkin on ryhmiä, mitkä ylläpitää niitä vanhoja kasakkatraditioita. Se on tietysti aina vähän haastavaa sanoa, että mihin se nyt se raja vedetään, mutta tämmöinen etnokulttuurinen yhteisö joka tapauksessa, niin tämä osittain syntyy spontaanisti. Monet kasakathan ovat ilmeisesti, niin kuin, tai osa siitä väestöstä on niin kuin karanneita maaorjia, karanneita orjia, porukka, jotka on vaan asettunut sinne, ja osittain sitten näiden voimakkaampien valtioiden myötävaikutuksesta, koska esimerkiksi siinä vaiheessa, kun Moskova alkaa levittämään valtapiiriänsä, ja Moskova pyrkii rakentamaan sinne etelärajalle nimenomaan se Muravskin reitin varrelle tämmöisen linnoitusketjun, voisi sanoa, että köyhän miehen Kiinan muuri, mutta että se niin kuin halutaan sulkea se tataarien hyökkäysreitti, niin tämän kanssa myöskin niin kuin nämä kasakat toimii tällaisena etuvartiona, ja nimellisesti nämä itäisemmät kasakat sitten tunnustaa sen Moskovan ylivallan, ja heidät on vapautettu veroista ja muista rasitteista, saavat itsensä hallita, kunhan turvaavat sitä eteläistä rajaa. Mutta kasakkakulttuuri on sen ukrainalaisen kulttuurin monellakin tavalla niin kuin siinä niin kuin ytimessä, ja siinä jo niin kuin uuden ajan alkuvaiheessa näkyy tämä tietty jako, että toiset suuntautuu sinne Moskovan suuntaan ja toiset on läntisempiä, ja loppujen lopuksi itse asiassa kuitenkin, toisin kuin tämä kartantekijä on uskonut, niin nämä kasakat pelaa sitten loppujen lopuksi se Moskova-kortin. No, tämä Kiovan myyttinen perustaminen, joka on siis ihan jossain historian hämärissä
perustuu myöhemmin kirjoiteltuihin kronikoihin ja todennäköisesti suurelta osin sepitelmiin, mutta joka nyt hyväksytään samalla tavalla tässä yhteydessä kuin Rooman perustaminen, niin se on 482. Arkeologian osalta me tiedetään, että siellä on ollut tuolla alueella asutusta, ja se on jokseenkin varmasti slaaviasutusta ollut. Tämä varhaishistoria Kiovan alueesta on hyvinkin hämärän peitossa. Se on, niin kuin perustamismyytti on olemassa veljeksistä, jotka sen perustaa, ja veljeksestä, jonka nimestä tämä nimi tulee, mutta nämä on näitä Romulus- ja Remus-juttuja hyvin pitkälle. Mutta me tiedetään se, että siellä on joka tapauksessa on slaavilaisen asutuksen sydänmailla ollaan, ja se alkaa kehittymään pian tuon myyttisen perustamisen jälkeen. Arkeologiset löydöt on siltä osin aika selkeitä, ja 700-luvulla voidaan puhua, että sinne on syntynyt tämmöinen asutus, joka on kaupunkimainen, ja tämmöisten pienempien asutusten yhteenkasvama. Tämä Kiovan sijainti on erinomainen Dnipron varrella, iso joki, joka käytännössä niin kuin tuo toisaalta turvan sieltä idän hyökkäyksiltä, eli ne aroalueet, mitkä on erittäin haavoittuvia, niin suuri osa näistä varhaisista kaupungeista, tai itse asiassa niin kuin tämän Ukrainan keski- ja eteläosissa käytännössä kaikki nämä varhaiset kaupungit siellä, mitkä niin kuin on sillä aroalueella, niin ne on tyypillisesti näiden isojen jokien länsipuolella. Iso joki suojaa sieltä idän hyökkäyksiltä, mutta avaa ne reitit sinne etelään ja pohjoiseen. Tämä kartta, mikä tässä nyt on, niin tämä ei liity varsinaisesti tuohon vanhaan historiaan millään tavalla, mutta otin sen takia, että tuossa näkyy ne jokireitit, koska ne on ne tärkeimmät väylät sitten kaukokaupassa. 800-luvulle tultaessa niin tämä viikinkin vaikutus lisääntyy. Viikingithän tekee reissujansa pitkiä poikin 700- ja 800-luvulla ja alkaa ottamaan näitä Itä-Slaavien alueita haltuun. Siellä ei ole siis mitään laajaa valtiota, siis semmoisia niin kuin heimovaltakuntia, mutta mitään kunnon järjestäytynyttä valtiota ei ole, jolloin näiden viikinkien on verrattain helppo ottaa ne alueet haltuun. Ja tämähän esitetään niin kuin historiankirjoituksessa aika sillä niin kuin romantisoidusti, että sieltä tulee se hallinto ja laki ja muut ja sitten niin kuin lähtee se kehitys liikenteeseen. Mutta Novgorod, joka on niin Kiovaa pikkasen vanhempi asutuspaikka, tai ainakin tämmöisenä kaupunkimaisena, on se näiden viikinkien ponnahuslauta Kiovan vallotukseen, ja tämä sitten kytkeytyy näihin Skandinaavien keskinäisiin rähinöihin. Tämä Novgorodin prinssi Oleg joutuu karkaamaan vähäksi aikaa tuonne Skandinavian suunnalle vallan tavoittelijaa paetakseen, värvää sieltä suuren sotajoukon, ottaa Novgorodin uudelleen haltuunsa ja sen jälkeen Kiovan, josta sitten päättää tehdä todennäköisesti juurikin paremman sijainnin takia sitten valtakuntansa pääkaupungin, ja tästä alkaa sitten se Kiovan Venäjän historia, josta sitten venäläiset tykkää laskea sen Venäjän historia. Mutta tällä ei ole niin kuin sinänsä Venäjän kanssa mitään tekemistä, niin kuin, mistä se sitten varsinaisesti tulee. Tämä valtakunta on Rus, tai Ruskaja Zemlja, Rusinmaa suomeksi, ja joka siis rusit tarkoittaa näitä itäslaavilaisia heimoja. Se ei vielä tässä vaiheessa niin kuin tarkoita jotain tiettyä niin kuin heimoa, vaan näitä itäslaavilaisia heimoja, jotka ovat tämän Kiovan valtion piirissä. Ja tämä on ensimmäinen tämmöinen niin kuin keskitetty laaja valtio itäslaavilaisilla alueilla, jonka yläluokka ainakin kaupungeissa on suurelta osin skandinaavista. Ja tämä yhdistää sen etelän ja pohjoisen, osittain myös idän ja lännen sitten kauppareittien varrelle, ja tästä tulee valtio tai valtioliitto. Tämä on vähän aina hankala sanoa, koska niin kuin nämä tällaiset feodaalivaltiot niin kuin nykyterminologialle ei oikein kauhean hyvin taivu, niin tästä tulee siinä mielessä mielenkiintoinen isompi valtio, että rakentuu niin kuin
verrattain itsenäisten kaupunkikeskusten varaan, jossa ne omat hallitsevat yläluokat suurelta osin, mutta ei pelkästään skandinaavisia, ja se vaurauden perusta on nimenomaan kaupankäynti. Viikingithän myös lännempänä oli kauppiaita, ei siinä mitään, niin kuin kaupallahan sitä rikastuttiin usein helpommin kuin ryöstöretkillä, mutta on kaupankäynnillä niin kuin rikastuva ja vaurastuva valtio, ja Suomen historiaan, jos ruvetaan peilailemaan ja miettimään, niin se Novgorodhan on Suomi-Ruotsi historiassa se ensimmäinen itäslaavilainen valtio siinä kulman takana, joka nimenomaan myöskin kauppavaltio, ja pohjoiseen levittäytyessä kyse on kauppareittien ja resurssien haltuunotosta suurelta osin. Mutta tästä uudesta valtiosta tulee nopeasti tämmöinen kaupankäynnin solmukohta, mutta se mikä tämä tilanne on, ollaan 900-luvulle kun tullaan, niin kehitys on pohjoisessa ja idässä kääntymässä siihen, että nämä viimeiset ei-kristilliset alueet kristillistyvät tai kristillistetään. Keskiajallahan Norja sisällissodan kautta kristillistyy hyvin nopeasti, siinä skandinaaviset alueet kristillistyy. 1000-luvun puolelle kun tullaan, niin ainoa merkittävä alue Liettua, joka on vielä pakanallinen valtio. Ja tämä uusi valtio tarvitsee sitten yhdistäviä tekijöitä, mutta myöskin haluaa paremmat suhteet sinne etelän suunnalle. Nämä viikingit, tai niin kuin sanottiin, varjaagithan olivat Konstantinopolille olleet riesa, Byzantin valtakunnalle, Itä-Roomalle olleet riesa ja vihollinen, ja siinä oli niin kuin molemminpuolinen intressi tässä tilanteessa, missä nyt syntyi uusi valtio, niin parantaa niitä välejä. Konstantinopoli tai Byzantti siis halusi päästä eroon niistä ryöstöretkistä ja sodista, ja sitten tämä uusi valtio tietysti tarvitsi legitimiteettiä, vakautta ja yhdistäviä tekijöitä, ja niinpä sitten Volodymyr Suuri, joka oli hänen edeltäjänsä, oli laajentanut valtakuntaa, hän laajensi valtakuntaa, otti kasteen ja sai bysanttilaisen prinsessan puolisoksi. Kyllä yritti jo Pakanonenkin sitä, mutta se oli täysin mahdoton ajatus Konstantinopolin näkökulmasta, mutta hän sitten otti tämän kasteen ja siinä sivussa sitten pelasi sinne Konstantinopoliin tuhansittain, suuren joukon ainakin, kirjallisten lähteiden perusteella 6000, mutta se tuskin oikeasti tarkoittaa mitään muuta kuin monta varjaakin sotilasta sinne keisarilliseen kaartiin, joka oli sitten Byzantin keisarille hyvä juttu, koska saatiin tehokkaita taistelussa hyväksi tiedettyjä varjaakin sotureita puolelle, joilla ei ollut sitten kytköksiä siihen paikalliseen politiikkaan, paitsi sitten pari sukupolvea myöhemmin taas sitten olivat kyllä siinä mukana. Ja nämä kaksi pääsivät sitten keskinäiseen yhteisymmärrykseen hyvin pitkälle reaalipoliittisista syistä, mutta tämä on se, mikä sitoo itäslaavien alueet ortodoksiseen kristinuskoon. Tämähän taas niin kuin myyttisessä historiassa, mikä sitten kirjoitellaan munkkien toimesta ylös, niin tämähän, niin kuin tämä Volodymyrin valinta nähdään sellaisena, että hän niin kuin otti yhteyttä näihin eri uskontojen edustajia ja sitten punnitsi sieltä, että mikä näistä olisi paras. Katolilaisten rituaalit ja muut oli semmoista ankeata ja tylsää. Islam olisi kieltänyt alkoholia ja juutalaisten jumala oli huono, kun se oli sallinut maanpaon näille juutalaisille ja he ei edelleenkään saaneet omassa maassa asua, niin tietysti sitten ortodoksisuus valittiin. Mutta siis todellisuudessa ei ole mitään tietoa siitä, että siellä olisi käyty mitään tämmöistä uskonnollista debattia sinänsä, mutta tämä Itä-Slaavien valtakunta, kun se siinä kehittyi, niin se kehittyi tilanteessa, jossa nämä suuret uskonnot levittäytyi ja pyrki levittäytymään, ja kyse oli tällaisessa myöskin siitä, että kenen oppi sitä sitten minnekin leviää noin. Ja tämä kytkee sitten nämä itäslaavilaiset alueet ortodoksiseen kulttuuripiiriin.
ortodoksisen kristinuskon mukana myöskin tulee kirkkoslaavin kirjallinen vaikutus hyvin voimakkaana. Slaavilaiset kielethän tai slaavilaisille alueille kristinuskoa lähdettiin levittämään jo selvästi aikaisemmin, ja yksi näistä oli tällainen munkki kuin Kyrillikos, joka kreikkalaisen aakkososton pohjalta kehitti slaavilaisille kielille soveltuva kyrillisen aakkosten, ja kun kristittyjä tekstejä käännettiin slaavilaisille kielille, niin ne ensimmäiset kielet oli tietysti niitä alueita, millä ensimmäisenä lähetystyötä tehtiin, ja todennäköisesti nykyisen Bulgarian ja Makedonian kielen tai kielten, miten taas vedetään poliittinen raja, niin voi itse valita, niin niiden se edeltäjä ja tämä kirkkoslaavin vaikutus tuntuu sitten ennen kaikkea niin kuin niillä alueilla, joilla kehittyy sitten tämä venäjän kieli. Tämä on yksi niistä eroista, kun alkaa kehittymään sitten nämä 3 pääkieltä sieltä erillensä, niin kirkkoslaavin vaikutus näkyy venäjän kielessä sitten kaikkein enemmän ja paljon enemmän kuin sitten ukrainan kielessä esimerkiksi. Mutta tämä on iso käännekohta, koska tämä nyt kytkee nämä itäslaavilaiset alueet sinne kreikkalaiseen kautta ortodoksiseen kulttuuripiiriin. No, tämä uusi valtio on kasvanut siinä nopeasti. Volodymyr Suuri, hänen edeltäjänsä ja sitten hänen seuraajansakin sitä niin kuin kasvattaa ja vallottaa suurimman osan näistä itäslaavilaisista alueista. Ja kuten tuosta nyt niin kuin kartalla nyt näkyy tuolla vaaleanpunaisella on tuon Kiovan valtakunnan ne rajat merkittynä, niin siitä tulee valtava valtio. Ja tämä on Euroopan suurin valtio. Se on harvaan asuttu, jos meillä vertailukohtana on niin kuin joku Välimeren alue Eurooppa tai se ihan läntisin niin kuin Atlantin rannikko ja siitä jonkun verran itään, mutta että siellä on paljon merkittäviä kaupunkeja. Kiova on Euroopan suurten kaupunkien joukossa keskiajalla, ja siellä on paljon kaupunkeja, kymmenittäin kaupunkeja, jotka on eurooppalaisittain tällaista keskikokoa tai suuriakin. Kirjallinen kulttuuri, joka tosin on hyvin monimuotoista. Sieltä on sitten nationalistisista syistä milloin missäkin niin kuin luettu niitä Valko-Venäjän, Ukraina ja Venäjän niin kuin esimuotoja, mutta edelleenkään tuossa vaiheessa ei voi puhua minkään niistä kirjakielistä, vaan ihmiset ovat kirjoittaneet niin kuin sillä omalla murteellansa niin kuin ovat osanneet, ja sitten se standardoitu kieli on ollut se kirkkoslaavi, mikä ei tässä vaiheessa enää ole sitten ollut kenenkään mikä äidinkieli. Mutta se kirjallinen kulttuuri ja olennaisilta osin oikeastaan samalla tavalla kehittynyt kuin samaan ajan nämä Länsi-Euroopan kaupungit. Tämä on myöskin mielenkiintoinen sekamelska siinä mielessä, että vaikka tästä Kiovan valtakunnasta tuleekin ortodoksinen, niin lainsäädäntö, mikä siellä on, niin on hyvin pitkälle skandinaavista. Ja nimenomaan se pohjautuu tällaiseen niin kuin pakanallisen skandinaaviseen traditioon, Ruska ja Pravda, Rusin laki, josta on säilynyt niin kuin 3-numeroinen määrä otteita, mutta niin kuin ei yhtään semmoista kauhean laajaa tekstiä, mutta kohtuullisen laajoja joitakin, niin se on selkeästi tämmöisen skandinaavisen oikeusjärjestelmän tuotos, mikä eroaa siitä, että tämmöiset ruumiilliset rangaistukset ja kuolemantuomio esimerkiksi puuttuu sieltä rangaistusjärjestelmästä, sakkoja sitten suositaan, ja toisaalta sitten siellä on tämmöinen niin kuin verikostoa ohjaava ja säätelevä systeemi, ihan siis tämmöistä niin kuin viikinkimaailman lainsäädäntöä, joka toki sitten heijasteli laajempaa germaanista kulttuuria myöskin. Mutta valtio osittain siitä, että se syntyy niin kuin vaiheittain ja monella tavalla tämmöisten itsenäisten ruhtinaskuntien liittymisen ja liittämisen myötä, osittain laajojen etäisyyksien takia, osittain sen, että semmoista niin kuin virkakoneistoa ei tuolla niin kuin synny siinä mielessä, missä katolilaisilla alueillahan niin kuin katolisen kirkon myötävaikutuksella niin kuin kehittyy tämmöisessä valtiossa vähitellen, mitä voidaan pitää niin kuin modernina tai
moderni, mutta siis keskiajalla modernina virkamieskoneisto, niin tällaista systeemiä ei kunnolla tuolla idässä niin kuin kehity. Ja tämä onkin vähän semmoinen, että onko tämä niin kuin itse asiassa niin kuin yksi valtio vai onko tämä sellainen niin kuin valtioliitto, jossa tunnustetaan sitten se Kiovan ruhtinaskunnan ylivalta-asema, että tämä on niin kuin poliittisesti hajanainen. Siellä on se Rurikin dynastia, joka sen perusti, sen startti on tietysti kaikkein vahvin, mutta että tämä on oikeastaan niin kuin viritetty sellaiseen, että ne sisäiset valtataistelut syntyy tällaisessa tilanteessa helposti, kun ei ole mitään koneistoa, mikä pyörittäisi sitä byrokratiaa, puhumattakaan siitä, että Kiovalla olisi niin kuin sotilaallinen läsnäolo tämän valtakunnan niin kuin laita-alueella. Tämä on siis feodaalivaltio ja Euroopan mittapuulla niin kuin vielä hajanainen feodaalivaltio. Esimerkiksi joku Ranskan feodaalijärjestelmä tai Englannin niin on huomattavasti niin kuin tiukemmin keskusvallan niin kuin johdossa ja keskusvallan asema suhteessa sitten niihin vasallihallitsijoihin on selkeästi vahvempi. Mutta sitä yhdistää ortodoksinen usko, sitä yhdistää samankaltaiset kielet tai samankaltainen kieli ja sitten sijainti näiden kauppareittien varrella, jolloin se intressit on kuitenkin kohtuullisen yhtäläiset yhteyksien ylläpitämiseksi. Mutta tämä Kiovan kukoistuskausi tosiaan on tämän kristillistymisen myötä hyvinkin voimakas. Kaupunki kasvaa, kun tuon ajan mittapuulla niin kun vallitsee kohtuullisen syvä rauha, siis koko ajan kylläkin siellä näiden Aron kansojen kanssa rähistään ja laitamilla kyllä kuplii ja sisälläkin niin toistuvasti, mutta tämä niin kuin luo ennennäkemättömän vauraan vaiheen tuolle alueelle. Ja kerrotaan, että 1100-luvun alussa tuossa Kiovan kaupungissa olisi ollut yli 400 kirkkoa. Tämähän oli niin kuin keskiajalta, kun on säilynyt tämmöisiä matkakuvauksia ja muuta, niin tämä kirkkojen määrä on semmoinen, mihin tosi paljon niin kuin on kiinnitetty huomiota. Mutta se kertoo siitä, että iso kaupunki se oli, arkeologiset löydöt myöskin viittaa siihen, että puhutaan kymmenistä tuhansista asukkaista. Ja se nostaa Kiovan Euroopan suurten kaupunkien joukkoon. Toki siellä nyt on suurempiakin kaupunkeja Välimeren Euroopassa. Pariisi on ehkä suurempi ja näin, mutta että yksi näistä Euroopan suurista kaupungeista. Ja kuitenkin nämä kauppayhteydet ulottuu laajalle idässä. Käytännössähän Kiova on siis yksi paikoista, jonka kautta niin kuin silkkitieyhteyksiä kulkee. Tiedämme Ranskaan ja Englantiin ulottuvista yhteyksistä ja sitten tämän Bysantti-Pohjolan välillä. Lähetystöjä kulkee laajalti. Tämä Kiovan valtakunta on niin kuin integroitunut. Se ei ole mikään niin kuin Euroopan ulkopuolinen joku, vaan se on yksi eurooppalaisista valtioista. No, tämä sisäinen hajanaisuus, vauraus ja muut houkuttelee sitten valtakamppailuihin ja toi 1100-luvun alun niin kunnianpäivistä tämä Kiova tulee aika nopeasti alas. Vladimir Suzdalin ruhtinaskunta ryöstää kaupungin 1169. Vladimir Suzdal on ruhtinaskunta, jonka laitamaille sitten tämä Moskova niin syntyy kautta perustetaan kautta kehittyy. Se ryöstetään myös sisäisessä kamppailuissa ja tämä Euraasian mantereen keskiajan suurin geopoliittinen mullistus, tämä mongolien nousu, sattuu melko lailla pahimmoilleen tämän Kiovan valtakunnan näkökulmasta, koska valtio suistuu tämmöiseen sisäiseen kamppailuun, alkaa hajota pääkaupunki tai ainakin se tärkein kaupunki, jos ei niin kuin modernissa mielessä voida pääkaupungista puhuakaan, ryöstetään siinä sitten parinkin otteeseen ja siinä vaiheessa, kun mongolipäällikkö Batu armeijoineen saapuu, hän on siis Džingis Khanin pojanpoika ja siinä vaiheessa mongoleilla on kohtuullinen käsitys siitä, että mitä siellä Euraasian länsipäässä on. Mongolien tiedustelijathan käy Balkanilla, Pohjois-Italiassa, syvällä nykyisen Saksan alueella, niin se jälki on tylyä. Mongolit eivät suvaitse vastarintaa ja pyyhkäisevät näiden itäslaavien valtioiden
yli siitä etenevät syvälle tuota Eurooppaan. Siellähän Euroopan kristittyjen armeija niin lyödään Keski-Euroopassa käydyssä taistelussa. Mongolit ei edes itse asiassa tiedä, että he kohtaavat siellä sen parhaan, mitä heitä vastaan saatiin nopeasti koottua, mutta onnettomuudessa läntiselle Euroopalle suurkaani kuolee, mongolivaltakunnan kaani kuolee, Batuun on lähtettävä itään sitten kruununperimyskiistoja selvittämään, ja tämä pysäyttää sen mongolivaltakunnan nopean laajenemisen tuonne Euroopan läntiselle alueelle, ja suurelta osin sitten vakiinnuttaa sen rajan siihen Dnipro-joelle, Valko-Venäjän, Liettuan, Puolan alueen suoalueiden laitamille. Novgorod niin kuin yhtenä harvoista näistä itäslaavikaupungeista välttää tämän tuhon. Novgorod pystyy puolustautumaan siinä määrin, että sen jälkeen voivat neuvotella tämmöisen ylivallan tunnustussopimuksen, sama mikä tapahtuu sitten Liettuan osalta. Liettua-Novgorod-akselihan on yksi harvoista, missä niin kuin mongoleille tulee semmoinen pysäytys niin kuin sotilaallisesti. Tosin siinä auttaa paljon se, että se armeijan komentaja lähtee sinne itään. Mutta tosiaan tämä Kiovan alamäki alkaa niistä sisäisistä rähinnöistä, ja mongolit hävittää sitten Kiovan valtakunnan. Ja tästä alkaa sitten aika hankala vaihe. Tässähän niin kuin Venäjän historiassa puhutaan niin kuin mongoli-ikeen tai tatari-ikeen ajasta. Kiovasta 6 vuotta tämän mongolivalloituksen jälkeen on silminnäkijä kuvaus siellä. Italialaistaustainen, nyt en muista, oliko hän ehkä Genovasta, en ole varma. Giovanni da Pien del Carpine niin kuin kertoo, että se on 200 taloa enää jäljellä, siis varjo entisestä, lähinnä maaseutua ja muuta, miten se kaupunki on niin kuin tuhottu. Vladimir ja Suzdal, nämä ruhtinaskunnan, toisen tärkeän ruhtinaskunnan tärkeimmät kaupungit on myöskin tuhottu. Suurin osa Itä-Slaavien alueen näistä vanhoista vauraista kaupungeista on tuhottu. Siis tämä Itä-Slaavien alueet ja nykyinen Iran ja Keski-Aasia, Irak-alue, nämä on monella tavalla niin kuin mongolivalloituksessa pahiten kärsineitä alueita. Siis suurin osa alueista tuhotaan, semmoinen vähän synkkä juttu, mikä niin kuin näkyy tänäkin päivänä tästä mongolivallan osalta nyky-Venäjässä, on sellainen, että osaltaan se tuo sinne se autoritäärisen hallinnon, mutta se näkyy niin kuin kielessä. Se näkyy kielessä. Venäjän kielessä on sanastoa, mitkä liittyy kiduttamiseen, kuolemaan, väkivaltaan, kiristämiseen ja muuhun, joka on turkkilais- kautta mongolilaistaustasta. Ja tämä kuitenkin muuttaa sen tasapainon, koska Moskova, joka on perustettu kenties 1147, mahdollisesti se starttipiste oli pelkästään tämmöinen kartano tai joku muu vastaava. Se ei vaan tarkoitti alun alkaen Moskva joen varrella ollutta paikkaa. Ja tästä alkaa tulla uusi keskus, koska tämän Moskovan hallitsijat on halukkaita tai oman tarinansa mukaan pakotettuja yhteistyöhön tämän mongolivallan kanssa. Mutta se, mitä me tiedetään aikalaislähteistä, niin itse asiassa Moskovan johto ilolla ryhtyy tatarien kautta mongolien rukkaseksi siinä, koska se mahdollistaa heille sen vahvistumisen, varallisuuden keräämisen ja muut. Ja siinä vaiheessa, kun sitten Moskovan historiaa aletaan kirjoittamaan, kun Moskovan ruhtinaskunnasta on syntynyt, mitä voidaan sanoa, Venäjän valtakuntana, niin sitten pitää ruveta niin kuin kertomaan uusiksi tätä tarinaa, että ei me oltu niitä Kultaisen ordan vasalleja ja likaisen työntekijöitä, vaan itse asiassa me oltiin niitä patriotteja, jotka Venäjän vapautti sitten tämän mongoli-ikeen vallasta. Mutta tämä on lännessä, tämä homma ei Itä-Slaavien itsenäisen valtion näkökulmasta juurikaan sen paremmin mene. Tämä myöhäiskeskiaika, nämä Itä-Slaavien valtakunnat jää kaikki
Novgorodia ja Permiä niin vaille muiden jalkoihin. Tuossa kartalla näkyy oikealla ylimmäinen nuoli. Siellä on tämä Moskovan ruhtinaskunta, joka on mongolivallan alainen tai tataarivallan alainen vasallivaltio. Siitä etelä on Kultainen Orda, joka on suoraan tämä Kaanin hallitsema alue. Kultainen Orda on yksi näistä pirstoutuneen mongolivaltion perimysvaltioista. Iranin Lähi-idän alueella Ilkhanaatti on tällainen ja sitten Kiinan Yuan-dynastia. Mongolin valtakuntahan niin kuin hajoaa ensin tosiasiallisesti ja lopulta sitten siellä ei ole edes nimellisesti tunnustettua ylintä hallitsijaa. Että Kublai Khan on se viimeinen, joka piti majapaikkansa Kiinassa, joka nimellisesti tunnustetaan, mutta siinä vaiheessa nämä läntiset alueet on jo tosiasiallisesti irti. Tämä valtakunnan romahdus sitten raivaa sitten tilaa näille lännessäkin muille, ja Liettua vallottaa Kiovan 1362. Liettua on sotilaallisesti vahva valtakunta. Hehän tosiaan pystyvät pitämään puolensa mongoleja vastaan, he pystyvät pitämään saksalaista ritaarikuntaa vastaan puolensa, ja näin, ja Liettua aloittaa tuossa keskiajalla nousun suurvalta-asemaa kohti ja avioliittojärjestelyiden kautta sitten myöskin Puola ja Liettua aikanansa yhdistyy. Mutta tämä Liettuan valta, kun Kiovaan tulee, niin siitä tulee käytännössä tämmöinen rajalinnoitus, mutta kun karttaa katsoo, niin sehän on syvällä tummemman vaaleanpunaisen alueella se Kiova. Se rajalinnoitus on nyt taas nimenomaan se, että kun se on se haavoittuvan kulkureitin varrella oleva helposti puolustettava alue, että vaikka tuossa kartalla toi Liettuan suuriruhtinaskuntahan laajimmillaan kopasee Mustanmeren rannikkoa kohti, niin tosiasiallisesti se hallinta taas on jotain muuta kuin se, minne ne vaikutusvalta laajimmalle ulottuu. Krimin kaanikunta, siellä siis tataritaustainen valtio, joka on taas sitten vaihtelevassa suhteessa, välillä vasallisuhteessa sinne Ottomanin valtakunnan suuntaan. Ja pohjoisessa sitten tämä meidän historiassa tutuun tämä Novgorodin tasavalta. Novgorodissa jää sitten elämään tämä itäslaavilainen traditio, Ruskaja Pravda pysyy siellä lainsäädäntönä vielä 1300-luvulle tultaessa. Siellä ei niin kuin tapahdu semmoista muutosta. Ja Novgorodhan on tosiaan pohjoisessa se Ruotsin kilpailija. Mutta nämä mullistukset sitten aiheuttaa sen, että tämä Kiovan metropoliitta, ortodoksisen kirkon niin kuin, päämies, pakenee sitten Moskovaan, joka uskonnollisesti legitimisoi Moskovaa. Tämä osittain valtakunnan hajoamiseen liittyvien syiden takia, osittain sitten se Liettuan valloitus alleviivaa tätä tarvetta, koska Liettuahan kun se kääntyy kristiuskoon, niin se ottaa tämän katolisen kristiuskon. Ja tästä tulee sitten semmoinen uusi jännitesektori Ukrainan historiaan pitemmällä aikavälillä, tämä läntinen katolinen kirkko, itäinen ortodoksisuus. Ja Kiovan metropoliitta on virallisesti sitten Kiovan metropoliitta Moskovassa vuoteen 1461 saakka, jolloin sitten Moskova nappasee itsellensä tämän Konstantinopolin aseman ja tulee Moskovan patriarkaatti ja alkaa syntymään, se ei ihan tuossa salamaiskuna tapahdu, mutta ajatus siitä, että Moskova on nyt se kolmas Rooma ja kun se Kiovan metropoliitta on siirtynyt sinne, kun siitä tulee sitten Moskovan patriarkaatti, niin Moskovasta tulee nyt tämän katolisen ja ortodoksisen kristinuskon pääpaikka, kun Mehmet valloittaja 1450-luvun alussa vallottaa Konstantinopolin, siihen päättyy Itä-Rooma. Moskovasta aletaan tehdä kolmatta Roomaa ja viimeistä sellaista, ja sieltä Kiovasta saadaan se myöskin osaltaan se uskonnollinen arvovalta siihen, ja tämä Kiova-kytköksen kautta sitten ryhdytään rakentamaan, toki myöhemmin sitten sitä ajatusta siitä, että tämä Moskova ei ole yksin niin kuin tämä uskonnollinen pääpaikka, vaan se on tämän Kiovan valtakunnan
joka sitten paljon myöhemmin nimetään Kiovan Venäjäksi, se on sen jatkaja ja se on niin kuin se oikea Venäjä. Moskova vallottaa 1478 Novgorodin ja 1500-luvun ensimmäisen vuosikymmenen plus minus vähän sitten Pihkovan siitä vierestä ja sitten tämän Permin alueet. Ja tästä alkaa syntymään sitten se niin kuin todenteolla sitten se Moskovan Venäjä, kun 1400-luvulla sitten tämä Tatarivalta karistetaan, se Tatarien kautta Mongolien valtahan Moskovan suunnalla niin kuin se sillä ajan kanssa heikkenee, ja lopussa se on enää niin kuin melko lailla symbolinen, ja sitten siinä vaiheessa, kun Moskova niin kuin ihan lopussa sitten julistautuu itsenäiseksi, tai ilmoittaa oikeastaan, ei se ole itsenäisyysjulistus, niin se mongoliarmeija ja mongolitatariarmeija, joka lähtee katsomaan sitä tilannetta, niin ne ei edes taistele. Että se on niin hutera se ote sitten niin Moskovasta, että sitä rähinällä. Mutta tästä sitten se lähtee se Moskovan rakentelu, kun kyseessä nyt on Kiovan nähen nuori alue, että he ei itse asiassa olleetkaan mikään Mongolien kautta Tatarien työrukkanen. He on sen idän ortodoksisuuden pääpaikka. Konstantinopolia ei ole, Kiova jäi sinne katolilaiseen valtaan, ja he on sitten näistä samoistakin syistä sitten tämän alkuperäisen itäslaavilaisen valtakunnan perillisiä ja tämän Volodymyr Suuren, eli heille Vladimir Suuren, niin kuin työn jatkajia. No, Ukrainan väestölle, tai sille, mitä nyt siitä alkaa vähitellen kehittymään niin kuin enenevässä määrin niin kuin Ukrainaksi, niin tämä, että he jää muiden jalkoihin, niin tämä on aika traagista. Tatarit hävittää taas sitten uudelleen tämän Kiovan. Tatarit tekee näitä ryöstöretkiään sinne itäslaavilaisille alueille, aina Moskova ja sitten Keski-Slavia Puolan valtakunnan syville alueille 1700-luvulle saakka, ja Kiova saa siitä osansa. Kiova saa Puolan kuninkalta Sigismundilta tämmöiset kaupunkioikeudet, mutta se on sellaista niin kuin tämän Kiovan alueen homma, että se on sitä selviytymistä hyvin hankalassa paikassa, mutta siitä kuitenkin osana tällaista katolilaista valtakuntaa, niin Kiovasta tulee tämmöisen niin kuin ukrainalaisen ortodoksisuuden keskus. Ja niin kuin kieli, mitä siellä käytetään uskonnollisessa kirjallisuudessa muussa, on sellaista, mikä alkaa jo olla niin kuin ukrainan kieltä tai selkeästi niin kuin myöhemmän Ukrainan edeltäjää, joka ei ole sitä kirkkoslaavia, joka idempänä sitten Moskovan valtakunnassa niin kuin sen asema vahvistuu. Osittain tämä kreikkalainen vaikutus, niin kuin mikä tulee sitten tämän Konstantinopolin romahduksen jälkeen, ruokkii sitä kehitystä, koska kirkkoslaavin sanastossa on paljon niin kuin sanastoa, joka niin kuin tulee suoraan Kreikasta. No, sitä on välittynyt meillekin. Raamattu, niin se tulee niin kuin slaavilaisten kielten kautta meille, ja se tulee sanasta grammata, mikä tarkoittaa kreikaksi kirjoitusta, mutta koska se kirja, se tietty kirja oli nimenomaan Raamattu, niin sieltähän se sitten tulee. Mutta tähän niin kuin katoaa sitten tämän, mitä voidaan sanoa, että niin kuin Ukrainan tai Kiovan valtakunnan niin kuin tämmöinen oma itsenäinen historia, ja tästä alkaa vaihe sitten siinä, että tulevat tai jossain vaiheessa silloiset ukrainalaiset on sitten muiden valtapiirissä. Kun katsotaan sitten, vaihdetaan perspektiiviä, kaivetaan taas sitten tämä italialainen kartta, joka ei tosiaan aivan ajantasainen ollut, niin tämä Puolan valtakunnan näkökulmasta semmoinen iso riesa oli sieltä Asovanmereltä länteen niin olevat nämä Zaporozhye-kasakat, jotka olivat ensinnäkin halusivat pitää sen itsenäisen riippumattoman asemansa. Tämä kasakoiden ryöstöretket tuonne Rapakon eteläpuolelle ärsyttivät monessakin vaiheessa ottomaaneja paljon myöskin, ja sitä kautta aiheuttivat kansainvälisiä ongelmia. Toisaalta sitten tässä vaiheessa tämä kasakkakulttuuri oli kehittynyt nimenomaan hyvin vahvan niin kuin ortodoksiseksi. Eli kasakat olivat ja katsovat olevansa tämmöinen niin kuin
ortodoksien ja niin kuin vääräuskoisten ottomaanien välissä oleva tämmöinen voimatekijä, ja kun se Puola-Liettua valtio oli katolilainen, niin siihen tuli tämmöinen uskonnollinen kitka myöskin siihen, ja nämä Zaporogit tosiasiallisesti semmoista matalan intensiteetin vastarintasotaa niin kuin sitä Puolaa vastaan siellä, missä nimellisesti asuvat Puolan varrella, ja olivat ottomaaneille myöskin niin kuin riesa, mutta myöskin vähän myöskin Venäjälle semmoinen niin kuin hankala ongelma, kun se Moskovan Venäjä siellä idempänä hiipi koko ajan kohti etelää, kohti Kaukasusta, kohti Mustaamerta. Nyt en muista, milloin Venäjän valtapiiri ulottui sinne Koillisen Mustanmeren laitamille, mutta että siinä oli tällainen vähän hankala porukka. Hetmani Bohdan Melnitski vallotti Kiovan ja sai tähän tataareilta tukea. Tataarisotajoukko oli mukana siinä hommassa. Oikeastaan tämä Mustanmeren ympäristön sodat oli tyypillisesti, liittolaisuussuhteet vaihtelivat, vaikka siellä niin kuin suuntaan ja toiseen uskontoon vedottiin, mutta se ei koskaan estänyt kyllä liittoja sitten tarpeen tullen kristittyjen ja muslimien välillä. Niin tämä on semmoinen Puolalle piste, jossa niin kuin Puola on vähän niin kuin pakko reagoida, ja sotaretki näitä kasakoita vastaan, jotka päättyy siihen, että kasakat kärsii raskaan tappion puolalaisia vastaan taistellessaan, ja tämä kasakoiden neuvosto Raada anoo sitten niin kuin toivoo Moskovalta, että heidät liitettäisiin, heidän alueet liitettäisiin tähän Moskovan valtakuntaan tämmöisenä autonomisena alueena. Moskova oli aikaisemmassa vaiheessa ollut varovainen, niitä avunpyyntöjä oltiin esitetty aikaisemmin, mutta Moskova liittyy sitten sotaan, ja tätä seuraa niin sanottu 13-vuotinen sota, joka taas niin kuin lyö sinne Ukrainaan uusia rajalinjoja, koska niin kuin, tämä on sellainen, niin kuin monestihan nämä tällaiset rajaseutusodat on sellaisia, että se paikalliselle väestölle on näyttäytynyt ulkovaltojen rytinänä, ja sitten niin kun se on ollut vähän melko lailla sama, että kuka aluetta on hallinnut, kun se on jonkinlaista mielivaltaa ollut, eikä se oma tai vihollisen armeija sillä seudulla ole niin kun merkinnyt kauheasti, kun armeijat on lähinnä systemaattisesti aina ryöstelleet. Mutta tämä sota nyt, jossa niin kun nämä kasakat vetoaa tähän ortodoksisuuteen ja Moskovan suojeluun, ja sitten tämä Puola, katolilaisuus ja sinne suuntautuva porukka, tämä lyö niin kuin myös sitten tämän väestön sisälle niitä jakolinjoja. No aselepo solmitaan, ja siitä toistakymmentä vuotta myöhemmin sitten solmitaan rauha, yksi maailmanhistorian ikuisista rauhoista. Näitähän on silloin tällöin sovittu, taitaa olla ainoa niin kuin ikuinen rauha, joka ei koskaan päättynyt sotaan, olla tämä egyptiläisten ja heettiläisten rauha vähän yli 3000 vuotta sitten, joka päättyi heettiläisvaltakunnan tuhoon sitten myöhemmin, mutta tämä piirtää sitten sen rajan, mikä näkyy monella tavalla tämänkin päivän niin kuin Ukrainan poliittisessa ja väestöllisessä tilanteessa. Dnipro, itäpuoli, tai niin kuin sanottiin vasen puoli, niin Moskovan valtakuntaan, Puolan Liettualle se niin läntinen puoli, paitsi Kiova siellä sitten Moskovalle, ja sitten Smolenskin, Severskin provinssit myöskin Moskovaan, siellä sitten nykyisen Ukrainan pohjoispuolelta. Tämä tekee sitten merkittävän rajan, koska tässä nyt sitten se itäisten alueiden yhteydet syvenee voimakkaasti sinne nimenomaan siihen, mikä on Moskovan Venäjä, ja taas sitten tämä niin kuin kytkee läntiset alueet Puola Liettuaan ja myöhemmässä vaiheessa sitten muihin näihin läntisiin valtioihin. Tässä on 1720 oleva kartta Ukraina, Terra Kasakorum, Ukraina, kasakoiden maa, näytetään tässä Puolan valtakunnan osana. Ja nyt, tämä on nyt niin kuin sellainen yksi varhaisimmista esityksistä, missä niin kuin Ukraina on tämmöisenä jonain poliittisena entiteettinä. Toki taaskin ulkopuolisten piirtämä on tämä kartta, jolloin sitten nyt taaskin vähän vedetään mutkia suoriksi niin kuin siinä italialaisten tapauksessa, mutta että nyt niin kuin on niin kuin jo se ajatus sillä, että
se ei ole se Ukraina rajamaa, jossa ne villit kasakat vaikuttaa, toiset Moskovan alasena ja toiset sitten itsenäisenä, vaan nyt on tämmöinen niin kuin poliittinen hallinnollinen entiteetti olemassa, joka on osa Puolan valtakuntaa. No Puola ja 1700-luku, Puolahan on sillä tai Puola-Liettua, tässä vaiheessa enää Puola, niin on valtio, joka menee vähän niin kuin uudella ajalla käänteisen suuntaan. Kun suurvalta-ajalla siellä on yksi kuningas, periytyvä valta, vahva valtio, niin tämä valtio siirtyy 1500 jotain vaalikuninkuuteen. Uudella ajalla taas läntisessä Euroopassa kuninkaiden valta vahvistuu 1500-1600-luvulla, syntyy absolutismi, Kustaa Vaasa pistää feodaalisen Ruotsin niin kuin kertalintasulla tämmöiseksi moderniksi yksinvaltiuteen ja virkakoneiston nojaavaksi järjestelmäksi, missä aatelistokin on lähinnä palkkalaisia, niin tämä Puola ei onnistu modernisoitumaan. Ja niinpä se jää sitten huomattavasti dynaamisempien valtioiden jalkoihin. Itävalta, tuleva Itävalta-Unkarin lohko sieltä lounaisista alueista noin vihreät seudut, ja siellähän on sitten Galitsian seutua ja Livin kaupunki, ne jää siinä vaiheessa 1700-luvulla sinne nyt niin kuin Itävallan vaikutuspiiriin, Preussi-lohko sieltä luoteesta palasia, Venäjä ensin koillisesta vaatimattomat palaset, mutta seuraavassa isossa jaossa taas lähtee iso osa niin kuin koko Ukrainasta tai Puolasta ja tulevasta Ukrainasta sitten, ja 1700-luvun lopussa sitten loputkin Puolasta katoaa. Puola menee 3 valtiolle, joista sitten yhdestä tulee Itävalta-Unkari ja toinen yhdistyy aikanaan Saksaksi, ja Ukraina taas sitten jää Itävallan ja Venäjän keisarikunnan väliin. Ja jos karttaa nyt tuossa katsoo, siinä on se vihreä tämä Galician kuningaskunnan nimellä tässä näin, niin tuossa näkyy se Livin alue, joka on nyt siellä läntisessä Ukrainassa, joka tälläkin hetkellä on niin kuin Ukrainan ukrainalaisinta aluetta. Kiova tässä vaiheessa sitten Venäjän valtakunnan tukevassa otteessa. No, tämä on sitten kylmää kyytiä Ukrainalle ja ukrainalaisille. Katariina Suuri on tässä nyt niin kuin rajapyykki. Tätä ennen niin kuin huomattavilta osin siellä ukrainalaisilla alueilla, nyt jo se ukrainan kieli on selkeästi erotettavissa omaksi, saa olla aika rauhassa. Uskonnollista kirjallisuutta on tuhottu 1600-luvulla ihan systemaattisesti, mutta niin kuin siihen ei sinänsä tämmöistä niin kuin ukrainalaisen kansallisen identiteetin kyseenalaistamista tai tuhoamispyrkimyksiä, vaan se on tämmöistä niin kuin uskonnollista puritanismia, että se on se yksi Moskovan patriarkaatin totuus, millä mennään, ja sitä pitää sitten legitimisoida, jolloin pitää päästä niistä ikävistä teksteistä eroon. Mutta Katariina Suuri alkaa sitten niin kuin yhtenäistämään valtakuntaa, hänen aikanaan sitten Venäjä laajenee voimakkaasti muutenkin, mutta että nämä kasakat ja muut ryhmät näillä alueilla menettää ne autonomia ja itsenäiset asemat, kasakat pistetään väkivalloin kuriin, itse asiassa siihen tarvitaan sotilaallista voimaa, siinä vaiheessa myöhäistä enää ämpyillä, se Moskova ei olekaan enää kaveri, ja 1700-luvulla alkaa sitten niin kuin tämän Ukrainan kuristaminen ja mitätöinti. Ja tällöin alkaa sitten myöskin se niin kuin Venäjänkin piirissä se, että ei nämä ukrainalaiset ole niin kuin mikään oma kansansa, vaan ne on sitten niin kuin nämä on niin kuin venäläisiä, vaikka sitten eivät nyt ihan niitä isovenäläisiä kuitenkaan. Ja se etenee niin kuin semmoisen reilun 150 vuoden aikana, jos mietitään Suomeen ja Suomeen kohdistuneita sortokausia, niin kuin mitkä tulee pikakelauksella sitten, niin tämä on niin kuin hidastettuna tämmöistä kirjojen hävityksistä, niin kielen aseman systemaattiseen niin kuin nakertamiseen, mutta myöskin pyrkimyksiin se, että se mikä on niin kuin Ukrainaa, niin sekin kielenä pyritään venäläistämään.
koulut kielletään, ja käytännössä sitten, niin kun tullaan sille aikakaudelle, milloin nämä toimenpiteet on tosi rajuja, ja niin Puolahan saa kyytiä sitten 1800-luvun puolenvälin tienoilta alkaen, niin Ukraina on käytännössä niin kielletty julkisessa elämässä. Tämä on toisaalta sitten huomioitava siinä se, että vähän kevennettynä, mutta hyvin samankaltaisesti tämä sama tapahtuu niin ensin Puolan hallitsemilla alueilla, sitten Itävallan hallitsemilla alueilla, eikä se Itävalta-Unkarikaan mikään kauhean kiva ole. Mutta tämä aiheuttaa sitten niin kun ruokkii sitä vastareaktiota, siellä pinnan alla alkaa pulputtamaan jo 1700-luvulla, ja 1800-lukuhan on semmoisen kansallisen heräämisen aikakausi sitten, jolloin voisi sanoa, että syntyy se semmoinen niin kuin ajatus siitä, että ukrainalaiset ovat oma kansa, Ukraina on oma kieli, Ukraina pitää olla valtiona myös olemassa. Se on niin kuin 1700-1800-lukujen tässä niin kuin paineessa, mikä ukrainalaisen kohistuu, niin se herättää sen vastareaktion ja tämmöinen kulttuurinen resilienssi vahvistuu. No, Ukrainahan julistautui ensimmäisen kerran itsenäiseksi sitten kun Venäjän keisarikunta hajoaa. Mä en mene näihin itsenäisyyshommien yksityiskohtiin tällä luennolla sen enempää, mutta kun Puolahan julistautui itsenäiseksi, Suomi, Baltian maat, Georgia, Azerbaidžan, Armenia, Ukraina, Valko-Venäjä, näin. Tämä Venäjän länsirajaltahan lähtee niin kuin dominoefekti etenemään, niin me täällä Suomessa hyvin usein unohdetaan se, että tuolla etelämpänä se tarkoitti sotaa bolsevikkeja vastaan. Baltian maat taistelee itsensä itsenäiseksi. Kaukasuksella epäonnistutaan, bolsevikit vallottaa ne alueet takaisin. Ukraina julistautui itsenäiseksi, mutta se jää Puolan ja bolsevikkien valtoihin, jalkoihin. Bolsevikit etenee Varsovan porteille saakka. Siellä on semmoinen Puolan historian Tali-Ihantalan taistelu käyvää Varsovan porteilla. Näyttää sille, että niin Puola ei itsenäistykään, mutta sen jälkeen alkaakin marssi itään ja syvälle nykyisen Ukrainan alueelle puolalaiset etenee, kunnes saavat itse turpiinsa, mutta sitten bolsevikit ja puolalaiset sopii tästä hommasta 1920 vuodesta alkaa syntymään Puolan rajat, ja siinä ei ole voittoarpaa ukrainalaisille, jotka jää Puolan ja kehittyvän Neuvosto-Venäjän jalkoihin, ja taaskin kun ruvetaan tätä karttaa katsomaan, niin siellä Koillis-Puolassa, Lovin tai Livin kaupunki siis, ja Tarnopol, Rivne, nämä on ukrainalaisia kaupunkeja, jotka jää sitten tämän Puolan valtakunnan piiriin. Ei tule Ukrainaa, mutta Ukrainan nationalismi on herännyt. Pian perustetaankin sitten tämä Ukrainan nationalistien organisaatio, jonka seuraava yritys on sitten toisen maailmansodan melskeissä. No siis, summa summarum. Kiova on ollut merkittävä kaupunki yli 1000 vuotta. Jos halutaan uskoa myyttistä historiaa, niin 1500 vuotta. Siitä ajasta se on ollut sellaiset vähän yli 200 vuotta niin kuin tiukasti Venäjän vallassa ja vaihtelevien venäläistämistoimien niin kohteena. Toisaalta sitten se toinen tämmöinen kulttuurinen keskus on nimenomaan Livin kaupunki, mutta sen tämä Moskova-pyrähys on hyvin lyhyt, ei 50 vuotta. Ja se on taas ollut, joka on siis se kielellisesti tämänkin päivän Ukrainan kaikkein ukrainalaisin alue, niin sen yhteydet tämän yli 1000 vuoden aikana on lähinnä ollut Liettua, Puola, mitä näiden inkarnaatiot onkaan myöhemmin ollut, Itävalta, Unkari, ja ne yhteydet niin kuin länteen on ollut kiinteät. Noin 600 vuotta lukuottamatta satunnaisia niin kuin valloituksia ja muita, ne yhteydet on ollut länteen. Ja tämä nimenomaan, kun se Länsi-Ukrainan ukrainalaiset alueet on sitä niin kuin Ukrainan kulttuurista ja kielellistä sydäntä, niin se sydän on niin kuin lännessä, vaikka sen juuret on siellä ortodoksisessa Volodymyr suuren Kiovassa. Ja tämä on yksi taas niistä, mikä tekee sitä jakolinjaa Ukrainan sisällä. Livin kaupunki toki on niin kuin siis Kiovaan nähden nuori,
Se on vasta toisen vuosituhannen puolella perustettu, mutta nämä sitten, kun se 1800-luku tuo voimakkaan väestönkasvun, teollistumisen ja vaurastumisen, niin nämä on sitten se ukrainalaisen nationalismin tällainen tietyllä tavalla niin kuin sydänalue, missä se sitten kansallinen herääminenkin alkaa tapahtumaan. Venäläistoimet toki vievät kehitystä eteenpäin. Tänä päivänä tuorein väestönlasku käsittääkseni vuodelta 2015. Ukrainalaista 60% pitää äidinkielenään Ukrainaa, 15% Venäjää ja vähän yli 20% sekä Venäjää että Ukrainaa. Tuolla historiallisesti on tullut monikielistä aluetta. 2-3 kielen sujuva puhuminen ei ole mikään poikkeus ollut tuollaisella seudulla. Ja näin. Loppuun sitten tästä, ennen kuin on kysymyksen aika, elämme hyvin mielenkiintoista vuotta. Ja näin kun Kajaanissa ollaan, niin on mainittava Eino Leino, joka sitten tämän Ukrainan, ei edellisen, vaan toissa itsenäisyyskamppailun kynnyksellä sitten kirjoitti runon ja pistetäänpä se sitten tuosta näkyviin. Saammeko me musiikinkin kuulumaan vielä? Joo, sen verran särkeä, että jätetäänpä se siihen, mutta Eino Leino kirjoitti Ukrainasta tämän silloisen itsenäisyysjulistuksen kynnyksellä tämän runonsa, ja joka voisi sanoa, että ei ole kyllä niin kuin päivääkään vanhentunut, kun katsotaan mitä tänään tapahtui. Mutta olisiko nyt kysymyksiä? Joo. Ihan semmoinen pieni, että onko venäjänkielisellä sanalla, joka tarkoittaa yhtä, niin mitään merkitystä tai viikinkien kuninkaaseen tai Oodin? Joo, mä rupean miettimään nyt. Käsittääkseni niin kun, tämä Venäjän numerot on vanhaa indoeurooppalaista kantaa ja sitä kautta tulee ja näin. Ja en usko, että sillä on siihen suora kytkös, mutta nyt heitän rohkean arvauksen, että tämä olisiko Odin sanan niin kuin taustalla sama etymologia niin kuin tähän niin kuin yksi, koska hän on pääjumaluus ollut. Mutta jos se kytkös on, niin se arvaukseni on, että se olisi sen niin kuin Odin sanan etymologian kautta, että se olisi viittaus niin kuin yksi. Vähän sama, niin kuin nyt en tiedä ollenkaan, nyt saatan puhua ihan potaskaa, mutta niin kuin monissa vanhoissa uskonnoissa tärkeitä jumalten nimiä ei mainittu niin kuin turhaan, no näinhän se on 10 käskyssäkin, se millaisessa uskonnossa myös ihan sama homma usein, mutta että niin kuin, mehän ei tiedä niin kuin ukko ylijumalan oikeaa nimeä. Sehän on tämmöinen epäsuora ilmaisu niin kuin ukolle, että mikä on ollut, että voisiko olla, että onko tämä Odin sanan etymologia, niin sitten se, että se on niin kuin yksi tietty. Voiko se sitten olla sattuma? Siis paljonhan on niin kuin tämmöisiä niin kuin sattumaetymologisia, että ne samat näyttää ja kuulostaa samalle, mutta niillä ei ole niin kuin tekemistä. Ottaa huomioon se historia, mitä sä just sanoit. Niin. Tuli sinne. No joo, niin, kun se kuitenkin Venäjän niin kun, tämä numerojärjestelmä on hyvin tämmöinen niin kun perinteinen indoeurooppalainen, jolloin se oletuskytkös olisi siihen indoeurooppalaiseen kantaan. Ja sitten taas, niin kun jos sillä Odin sanalla olisi niin kun tällainen kytkös, niin mielestäni
olen tasan yhden yleisen kielitieteen kurssin lusinut, niin siinä on se kompetenssi, mutta mielestäni se olisi se kytkös sinne niin kuin siihen samaan indoeurooppalaisen kantaan, ei niin, että Odin olisi antanut sieltä. Ja niin kun, nyt mä en sano, että mä en muista Ukrainan numerojärjestelmiä, mutta niin kun Venäjän kuukaudethan on sitten tätä eurooppalaista niin kun kreikkalaisten kautta välittynyttä, ja ukrainalaisilla on tässä sitten slaavilainen kuukausijärjestelmä. Itse asiassa pitäisi varmaan, mun mielestä niin se Ukrainan numerot on samat kuin niin kutakuinkin samat kuin venäjäksi, mutta nyt en muista kyllä Ukrainan numeroita ulkoa, niin en rupea arvailemaan. Joo. No, kasakat rupesi tässä kiinnostamaan, kun ne olivat meillä kauluna aina kaikissa sodissa, että ne oikein ne oli yhteiskuntia siis siellä. Joo, siis kasakat niillä oli maataloutta ja he oli tunnettuja siitä, että talonpojat myös kantaa aseita pelloilla. He harjoitti paimentolaisuutta, ryöstöretkiä ja sotimista. Siis tietysti niin kuin elinkeinojen näkökulmasta niin kuin, tämä nyt on vähän taas yksinkertaistus ja vääryyksiä joka suuntaan, mutta vähän samantapaisia kuin viikingit. Että siellä että se sota ja kaupankäynti oli niin kuin tavallista isommassa roolissa, mutta kuitenkin se lähtökohta oli maatalouskulttuuri, jossa sitten niin kuin kasakathan perusti tämmöisiä linnoituskaupunkeja niin kuin sinne alueelle ja pystyi vakiinnuttamaan sitten tämmöisiä, kasakat ei paimentolaisia ollut, vaikka niin kuin vahvoja paimentolaiselementtejä oli. Kyllä, hehän muodosti sitten sen Venäjän ja Moskovan siis tämmöisen kevyen ratsuväen se ydinjoukon. Ja heitähän käytettiin sitä kasakoita asutettiin sinne Kaukasuksen suunnalle esimerkiksi sitten myöskin sitten, kun haluttiin sitä rajaseutua niin kuin vahvistaa, että se sitten niin kuin Kaukasuksen suuntaan, kun mennään, niin tämä Rostov-Stavropol-aluehan, jotka ei oikein sitä vanhaa kasakka-aluetta varsinaisesti on, no Donin alue kyllä mutta niin kuin, että se on siellä laitamilla, mutta ne kasakat levittäytyi ja heitä levitettiin sinne nimenomaan, että saadaan se rajaseutu haltuun, niin että onko se Terek-joki, mikä menee Tsetseniassa, niin Terekin kasakat on tämmöinen porukka, mitä asutettiin sinne, että he oli niin kuin Moskovan nyrkkiä rajavartijoita niin kuin tarvittaessa. Kyllä. Sehän on se yksi niin kuin etymologia. Nyt mä en muista näitä, että mikä näissä niin kuin kielitieteellisesti mitenkin pätevä, mutta yksi etymologia on se ruslagen, ja siitä tuli se rus-sana. Ja toinenhan sitten on tämä, niin kuin, että se tulisi tästä niin kuin Rodna ja Strana, Rodin maa, Rod oli yksi näistä pakanallisen slaavilaisen pantheonin merkittävistä jumaluksista. Mutta Rodna ja Stranastahan tulee niin kuin Rodina. Tuossa kerkesin googlettaa nämä numerot, niin kyllä ne on aika lailla samanlaisia Ukrainassa ja Venäjässä. Joo. Ulkoasu erilainen, mutta aika lailla samalla. Joo, kyllä se sitten on se indoeurooppalainen kanta siellä. Että, tuossa kun sä kävit noita vuosilukuja tuossa läpi, niin me kun katsotaan 500 vuotta ja sitten sitä aikaisempaa aikaa, niin eikö ollut silloin, että niin kuin sodankäyntihan oli bisnestä. Että jos ei ollut sotaa, niin siitä kehiteltiin ja mentiin sinne. Se niin kuin piti väestön dynaamisena. Ja se oli hyvin, eri alueillahan se oli erityyppistä, mutta että kyllähän ne varhaiset sodathan tyypillisesti oli niin kuin ryöstöretkiä. Niin kuin ja niin kuin käytännössähän niin kuin oikeastaan ennen jotain niin kuin yksittäisiä poikkeuksia niin kuin tietysti oli, mutta että ennen niin kuin 1700-lukua ja siinä nyt niin kuin preussilaiset oli yksi näistä edelläkävijöistä, niin armeijoiden huoltohan oli ihan surkeata. Niin kuin armeijat eli siitä maasta, missä ne meni, joka tarkoitti käytännössä niin kuin ryöstelyä. Ja sitten taas se tapahan oli myöskin, että se ryöstelyllä sitten sotilailla oli oikeus hankkia saalista, joka saattoi olla niin kuin jopa sen sotilasuran aikana suurin osa siitä palkasta loppujen lopuksi sitä ryöstösaalista. Ja sitten tämän Moskovan armeijallahan sitten tämä niin kuin
enemmän kuin oikeastaan niin kuin Länsi-Eurooppa, tai enemmän kuin Länsi-Euroopassa missään, niin oli tämä orjakauppa, mikä kytkeytyi sitten siihen, millä tehtiin sitten sitä tiliä. Toki se sitten ei tuonut kyllä sillä tavalla rahaa niin kuin rivisotilaille, mutta että kyllä se niin kuin sota oli siinä mielessä niin kuin bisnestä ainakin niin kuin tavallisen sotilaan näkökulmasta, että sillä hankittiin varallisuutta, että se kuului pelin henkeen, että sai ryöstellä. Sota saalista, paljon niitä kuva kirkkoihin tuli. Kyllä. Kyllä, sitä on raudattu ja kyllähän täältä ollaan kirkonkelloja viety ja muuta. Että... Nykyään jääkaappeja. Niin, vessanpönttöjä. Jotkut asiat ei muutu. Annoksia, niin Venäjällä ei ole niin paljon. Oletteko lukenut ihan viimeisiä uutisia, tai oliko se eilen vai tänään, kun jääkaapista ja näistä, kun ne on ottanut näitä shippejä, tankkeihin. Niillä ei ole saa länsimaista teknologiaa, niin se shippi pitää niin ohjelmoida uudestaan. Ja siellä on tankki, se shippi niin teipillä teipattu kiinni johonkin, ja se on vaan modifioitu siihen tankkiin sopiviksi. Ei ole varauksia. No niin, se haukateepä. Mutta joo, eihän Venäjällä on elektroniikkakomponenttien tuotantohan tosi surkealla tolalla, että siellä on tosi vähän ja vanhentunut tähän se suurelta osin on. Niin. Mutta summa summarum näisten ei ole monikaan niin systeemi niin periaatteessa muuttunut ihan, mitä sä sanoit. Siinä on vähän tullut hienompaa teknologiaa, mutta se suuri linja on ihan sama. Niin, siis tämä... Niin, en mä tiedä, onko se ihmisen luonto, mutta siis Venäjähän on sillä niin kuin vanhan maailman imperiumi. Että niin kuin näinhän niin kuin Saksa toimi 39, näin toimi melkein kaikki länsivallat ennen ensimmäistä maailmansotaa vielä. Että niin kuin se niin kuin imperiumiajatteluhan ei ole hävinnyt Venäjältä ja se näkyy niin kuin toiminnassa. Että se... Siis tämä Venäjä, jos mä oon jotakin niin kuin oppinut Venäjästä, niin se 10 vuotta on semmoinen aika, milloin tapahtuu jänniä asioita. Että jos miettii, että niin kuin otetaan pikakelaus, niin 1881, kun tsaari murhattaan ja Aleksanteri saa patsaa Helsinkiin, niin hänhän oli niin kuin hyvä hallitsija. Sitten alkaa niin kuin semmoinen kiristyvä autokratia, niin kuin 10 vuoden välein, kun ruvetaan katsomaan siellä, niin siellä on niin kiristyvä autokratia, sortokauvet, Japanin vastainen sota, vallan levottomuudet, saadaan eduskunta. Sitten tullaankin 10 vuotta ensimmäinen maailmasta, helahoito romahtaa, Neuvosto-Venäjän rakentaminen, sitten alkaakin Stalinin vainot, sitten tulee niin 40-luku Stalinin, sitten loppuhommat, Rutsovi yrittää vähän jotain erilaista, sitten tulee Brezhnevin porukka. Se 10 vuoden aikana niin Venäjällä tapahtui niin älyttömiä asioita, että miten tuollaista niin voi oikeastaan niin ennustaa? Siis sillä. Se pieni jakso, jolla oli 3 Andropovia, niin. Kuoli niin vuoden välein. Niin. Joo, Brezhnevin ja Gorbatsovin väliin tosiaan Andropov ja mikäs tämä oli, Chernenko ja mikä 3 joka tapauksessa vanha kypsää herrasmiestä, niin mun mielestä niin Venäjä on semmoinen, mistä on tosi hankalaa niin ennustaa. Ja sitten kun se on vielä siinä imperiumivaiheessa, mitkä ei ole niin kuin kauhean nätisti välttämättä aina niin kuin loppunut. Ja sitten siellä Venäjän ne sisäiset hommat, että siellä on nämä slavofiilit, niin kuin mitkä on selkeästi nyt vallassa. Niin kuin siellä on kuitenkin edelleenkin tämä länsimaisten zapatnikkien perinne elää tosi vahvana. Niin, ja muut, että niin kuin miten tämä menee, niin eihän tätä voi tietää, niin kuin, kun mielestäni tässä vaiheessa voidaan kirjoittaa realistinen skenaario, että Putin syrjäytetään ensi kesänä, Putin on vallankahvassa 10 vuoden päästä ja dementoituu hiljalleen ja sitten valta vaan vaihtuu jollekin toiselle autokraatille, että niin kuin, ei mun mielestä tämä on niin tosi vaikea ennustaa mitään muuta kuin, että tuo sota käy rumaksi vielä. Että... Venäjällä kaupungeissakin semmoisia hierarkisia rakenteita, että jos niin yhtä bisnesmiestä
jututin kerran tässä, niin se sanoi, että täytyy tuntea oikeat tahot, ihmiset, että sinä pääset sinne tekemään Sitä sanotaan kauppaa. korruptioksi. Sitä sanotaan No korruptioksi. sitä justiinsa. Niin tämähän sanoo, että monethan sanoo, että se on nimenomaan sen Mongolin vallan aikana, milloin se semmoinen autoritäärisyys ja tietty tämmöinen niin kuin korruptio, sisäänrakennettu korruptio niin kuin on rakentunut. Ja kyllähän siinä niin kuin niitä elementtejä on sitten toki niin kuin Valko-Venäjän niin Ukraina-akselilla myös olemassa, mutta että kyllä se niin kuin Mongolin valta ilmeisesti teki aika pahaa jälkeä sitten venäläisen niin kuin hallintojärjestelmään. Että ja kun Neuvostoliittokaan ei päässyt korruptiosta irti, että Tuo oli sinun esityksessä tosi hyvä. Valkeni selvästi, että millä tämä kahtiajako täällä on länteen ja itään ja juutalaisuuteen ja ortodoksisuuteen, joka on näkynyt. Nyt on presidentti on juutalainen, mutta suuri osa on ortodoksia kumminkin ja Niin. ortodoksinen Se on on hyökkäys. eri kansoja täynnä. Niin, mutta se juontaa sinne 500 vuotta. niin, ja kun se on tosiaan se Ukraina on niin kuin mielenkiintoinen siinä, että kun se kieli ja niin kuin kulttuuri-identiteetti ei kulje käsi kädessä, että kun siellä on etniseksi ukrainalaisia itsensä kattovia niin kuin äidinkieleltä niin venäläisiä, ja sitten siellä on pieni siivu porukkaa, joka on niin kuin äidinkieleltä ukrainalaista, mutta katsoo olevansa niin kuin ortodoksisuuden kautta nimenomaan enemmän niin kuin Moskovan väkeä ja venäläisiä. Että niin kuin se on niin kuin sillä, ja sitten se ylipäätään, että se on niin kuin tosiasiallisesti kuitenkin suurimmalle osalle väestö kaksikielinen maa myöskin, että niin kuin mikä se konteksti on. Mutta niin kuin ukrainan kielihan on tehnyt tosi vahvaa niin kuin paluuta nyt niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana. Että Sellainen kutina, että se vielä edelleen niin kuin vahvistuu. joo, se vahvistuu kyllä. Että Mitä niin kuin, tiukemmin ne joutuu taistelemaan. joo. Niin. Niin, se on vastaria. Mä niin tietysti niin yksittäisistä tapauksista on, niin kuin, ei voi oikein yleistyksiä tehdä ja puhun nyt kuitenkin niin kuin englantia puhuvasta korkeakoulutusta porukasta, mutta mä tiedän 2 perhettä, joissa vanhemmat on sillä, että toinen on venäjänkielinen ja toinen on niin kuin kaksikielinen, mutta se Venäjä on vahvempi Ukraina ja heidän lapset on puhtaasti ukrainankielisiä, että heille ei ole opetettu muuta kuin koulussa Venäjää, mutta he on niin kuin ukrainankielisiä, tämmöinen niin kuin kielisiirtymä toiseen suuntaan ja niin kuin 80-90-luvulla ja 2000-luvun alussa syntyneitä lapsia. Että niin kuin se on se ukrainan kielihän tekee kovaa paluuta kyllä, että Kyllä se presidentin kotikieli oli venäjä. niin on. Niin. Paikalliset sanoo, että se on oppinut hyvistä. Sehän on melko lailla lähellä tosiaan. Ja voiko sitä verrata Suomi ja Viro ehkä, mutta hyvin lähellä. Niin, no se on se. Se on niin kuin puolan kielikin. Silloin aikoinaan, kun opiskelin lukiossa venäjää, niin meillä oli puolankielinen opettaja, joka pojilla vain 2. Niin kyllä me ymmärrettiin sen. Ja sitten se venäjä meille opetti, mutta välillä puolaksi. Kyllä sitä ymmärsi. On siinä paljon, siinä on samaa, mutta Kirjaimet. mutta se, että sanastostahan Ukrainalla ja Venäjällä on pikkusen yli 60% yhteistä sanastoa, mikä on vähän riippuen, että onko se paljon vai vähän, mutta esimerkiksi Puolalla ja Slovakilla on enemmän yhteistä sanastoa Ukrainan kanssa kuin Venäjällä. Ja se 60% on niin kuin sillä, että moni länsi-eurooppalainen eri kieli on kauempana. Kieliopissahan on sekä eroja, niin kuin yhtäläisyyksiä aika paljon, mutta myöskin eroja. Mutta kyllä käytännössä se menee niin, että lähes jokainen ukrainalainen sitä venäjää ainakin ymmärtää, jos ei puhu, mutta sitä oikeaa ukrainaa taas venäläiset ei ymmärrä. Et itse aktiivinen Venäjä on valitettavasti taantunut itsellä niin kuin häpeällisen huonoksi, mutta niin kuin ymmärrän jonkun verran kohtuudella, niin mulla on tämä niin kuin syntynyt tämä perussääntö niin kuin Ukrainalle se, että kun mä luulen kuulevani Venäjää ja sitten mä en ymmärrä mitään, niin se on Ukrainaa. Että siellä on niin se jotenkin se intonaatio ja sitten kuitenkin niin paljon eri sanastoa, että siitä ei saa sillä lailla kiinni. Että Venäjässä Slovakia